tätä moni kyselee, että missä on auton ajoakku. Okei. Missä ajoakku? Tässä on niin useampi akku tässä vehkeessä. Niin täällä on se, joka vaikuttaa tässä hytissä tapahtuviin virrankäyttö- ja asioihin. Koska siellähän moni ensimmäinen soitto monella, että jos siellä epäilee, että virta on loppu autosta, että mistä löytyy akku, kun se haetaan konepelialta. Eihän näissä ole sitä, kun tuolla konepelialta akku. No, pakettiautoissakin sitten? Joo, on. Joo. Niin se on täällä puolen sitten. Mutta tosiaan minä vain näytän tämän, koska jos te tarvitta virtaa tähän autoon ottaa tai antaa tästä virtaa, joka ei kumpikaan ole suositeltavaa, mutta kuitenkin jossain vaiheessa saattaa semmoinen pakko tulla, niin tuolla konepeliajalla on ihan oma paikka sitä hommaa varten. Tänne ei teoriassa tarvitse mennä. Ei. Mutta täällä on pääsulakkeet ja tämmöiset, että jos tuolla niin reissun päällä tämmöiset yksinkertaiset asiat pystyy itse tarkistamaan, että onko iso sulake palannut ja jos latauksen tai tämmöisen kanssa on. Niin se helppo tänne kurkistaa, se on kuin muutama muovinen tämmöinen pikakiinike, joka aukassaan ja päässään tänne sisälle. Tarkistaan, ettei sen takia joudu sitten värjöttelemään missään tienposkessa tuolla. Jos sille tämmöinen sattuu. Tämä on niin siis ihan normaali keppivaihteinen, 6-vaihteinen auto. Joo. Ei sen suhteen mitään ihmeellistä. Joo. Ja sitten siinä, mihin siihen nojaa se penkki, niin sen alla on sitten sanotaan hupiakuiksi. Siellä on patteristoakkuja siellä alla. Ja se on kaikki tälle puolelle olevaa virtaa. Hupi. Niin, sanotaan hupiakuiksi, koska se on niin kuin tuo matkustamo ja matkustamon valot ja kaikki. Mitä muuta siellä on? Lämmittimet, sähköt, systeemit. Mutta jos lämmitin toimii, ai niin se tarvii sähköä? Joo, sytytykseen ja puhaltimen pyörittämiseen. Niin, sillä pidetään niin nämä kaksi asiaa erillään sen takia, että jos siellä innostut hupeilemaan liian paljon, niin sit voit käyttää tätä akkua tyhjäksi. Että se aina auto lähtee käyntiin. Ja sitten kun auto lähtee käyntiin, se saat ladata tuolla Joo, kun minä laitan tämän seinään, niin lataako se kumpaakin? Joo. Silloin kun sä laitat sen seinään siellä kyljessä olevalla roikalla, niin se ensisijaisesti lattaa ensin hupipuolen täyteen ja sitten ajopuolen. Sitten jos siellä olisi toisinpäin laitettuna niin varavirtalataussysteemi, niin se taas menisi toisinpäin. Siellä on semmoinen relé, joka ohjaa sitä systeemiä. Täällä on kaksi. Eikö mikä toinen oli vedentäyttö ja toinen oli sähkö? Joo, sähkö. Mistä tähän laitetaan polttoainetta? Ja täällä on sitten tuo sininen. Mitä se syö? Dieseliä. Dieseliä. Ja se on avaimella aukastava. Se ei jaukia millään muulla tämä kortti. Se on virtaa vaan mikä käy tähän. Ja sitten AdBlue-tankki. Tänne tulee sitä AdBlue-lisäainetta. Ja sitähän on niin selleillä nesteillä. Monessa paikkaa jo nykyään pystyy pistoolista tankkaamaan. Se on helppo siitä. Mutta sitten se melkein, että kun lähtee tuonne pohjoiseen, siellä ei välttämättä joka paikassa sitä ole. Ja asemia on harvassa. Koska AdBlue-tankillahan ei ole mitään sellaista tankkimittaria, joka kertoo sulle, että paljon siellä on sitä ainetta. Niin sinä tiedät vasta siitä, kun sinne tulee tuonne semmoinen varoitusvalo tuonne koetaulu. Ja se on semmoinen tuulenpuhaltuksen kuva. Niin se merkittää, että nyt AdBluen pinta on laskenut niin alas, että nyt pitäisi toimia. Ja 1000 kilometriä siinä voi ajaa sillä autolla vielä. Niin mitä se niinku on? Se on dieselin lisäaine, joka vähentää päästöjä. Se on pakollinen kaikissa dieselautoissa. Joo, 20 vuodesta eteenpäin. Ja minulla on ainakin sellainen, että se siis ajotietokone kertoo sen, että kuinka monta kilometriä vielä tällä AdBluella pääsee. Onko tässä sitten? Ei. Joo, se on vaan se 1000 kilometrin niin, niin. Joo. Se tulee se merkki valosyttyy. Niin sen jälkeen. Kuinka paljon se suunnilleen? Minulla on noin 10 000 – 12 000 se täyttyy väliin. Tässä on tiheä. Tässä on kun tässäkin on 165 hevosvoimaa, niin siinä on sitten syöttöä isonnettu niin se kulutuksen suhteen. Ja sitten siihen vaikuttaa kuormitus. Että se vaihtelee tosiaan, se ei ole mikään säännönmukainen se kulutuksen määrä sinne. Isolla raskaalla ajoilla se vie enää. Kevyellä sitä. Mutta kuitenkin puhutaan tuhansista kilometreistä. Joo. Niin, että se ei ole niinku viikoittainen. Ei. Mutta sen takia siitä puhuu, että jos niin pohjoisenkin lähtee, ja kun tosiaan tankkia ei pysty tietämään mikä siellä, niin varakkaa tuonne semmoinen yksi kanisteri, jossa on se kaatonokka. Hätävara. Voiko sitä ylitäyttää jotenkin? Ei, muuten kuin että se tulee tuosta pihalle sitten. Niin. Ja se on ilkeän näköistä, kun se kuivahtaa. Sehän on ureaa.
Sinne voi pissata tankkiin. Mutta se on sen takia semmoinen kanisteri sitten mukaan, jos pitää semmoisen vaikka 3 litran pölikän, niin jos on se kaatunut, se helpottaa sitä täyttämistä. Ja kaikille kertoo, että se on hätävara, että sitä ei ole tarkoitus, että jokainen kaataa sen hätävaran tuosta tankkiin. Että sitä käytetään vain sitten, kun ollaan tuolla tosiaan jossain Kittilän Kairassa jossakin menossa ja siellä ei ole sitten niitä tankkeja välttämättä, mistä siihen saat sitä tavaraa. Ja. Tokihan sielläkin tietenkin saattaa niissä pikkuasemmilla ja tuolla jonkunlaista varausta on, mutta kun se yleensä loppuu semmoiseen paikkaan, missä ei pitäisi. Niinpä. Koska sitten jos panee sitä ajoissa 1000 kilometrin sisällä, niin sitten joudutaan se AdBlue-järjestelmä vaihtamaan tuonne ja se on 2500 €. Se hitsautuu niin kiinni tavallaan, se me kuivaa se. Ja. Miepä näytä.